Onko vaan mun tän päivän vlogi Fannin luona ja mun pitäis mennä sinne pyörällä, koska se asuu sen verran kaukana. Ja mä en tiedä, onko mun pyörä kauhean ajokunnossa, koska se on ollut 2 viikkoa tuolla ulkona pakkasessa. Mutta toivottavasti lukko aukeaa ja sillä pystyy ajaa. Mennään katsoa. Melko ajokuntoisen näköinen, vähän lumeessa. Jännittävin vai? Oi helposti. Melko helposti. Fanni kysyy, että kuvataanko meille vai Fannin luona. Tää varmaan kuuluu tää poraus. Nyt se loppuu. Mä kuvasin käytävää, että mä luulin, että mä oon köyhä, mutta katsotaan missä Fanni asuu. Joku sellainen putki vaan siellä keskellä lattia. Ei, mutta noi äänet on sen takia, että tätä rempataan, niin tästä tulee ehkä helmikuun loppuun mennessä ihan hieno kämppä. Ehkä ihan asuttavaa. Myöskin tää sairaalalattia ei oo mun lemppari, mutta se muuttuu pian. Tää on uniikki, tällaisia ei varmaan oo hirveän monella. No ei ainakaan enää. Okei, mä tulin nyt Fannille. Ja 2 asiaa. Täällä on menossa remontti, eli täällä porataan koko ajan, mikä tarkoittaa, että ei voi kuvata, koska kuuluu niin kova ääni. Ja toiseksi Fannilla alkaa koulu. Sillä on tunti koulua vielä. Se kutsui, mutta me juteltiin, että mennään, kuvataanko meillä vai Fannilla. Ja Fanni oli sille, että no kuvataan vai. Tai mitä mä sanoin varmaan sen. No en mä tiedä, Fanni oli vaan, että ok, joo, kuvataan nyt tässä päivällä meillä. Ainakin sain kahvia. Joo. Kiitos Fanni. Nyt on kyllä. Mut joo, tässä mä nyt kattelen, kun Fanni opiskelee ja juon kahvia ja me kuvataan tästä varmaan illalla. Mä mietin, pitäisikö mun kasvattaa taas viikset, mut Fanni sanoi, että mun pitää valita viikset tai pinkkitukka. Musta tuntuu, että se on liian härä, jos on molemmat. Ei voi niinku, joku raja pitää olla tässä hommassa. Katsotaan, mä kasvatan niitä hetkejä. Oi. Okei, me ei nyt kuvattu sitä vlogia vielä tällä Fannilla, mutta mä oon viettänyt täällä niinku 2 tuntia, katsonut kun Fanni on koulussa ja juonut sinne kahvia, somettanut samalla. Mutta me keksittiin hyvä idea, mikä me tehdään joskus tulevaisuuden vlogissa. Eli me ostetaan tällaiset päheet kasari aerobic asut ja sit me yritetään imitoida, mitä tässä videolla nää tekee näitä helkkarin jumppaliikkeitä. Se oli oikeesti aika hyvä. Tässä on potentiaalia. Me ehkä tehdään joskus tulevaisuudessa tollanen. En tiedä vielä, mutta pistetään. Sitten kun on 1250 tilaa, niin me tehdään. 1250. No se on ihan kohta. Niin. No sen takia, mitähänkin se kohta. Se on niinku puoliväli tonni 500. 1300 tilaa ja. Okei. Joo, 1300 tilaa ja niin me tehdään toi. Suuri, me pitää vaan etsiä tollaiset hyvät asut. Se on kaikkein tärkeintä. Tässä varmaan olisi pystynyt tämän vierailun aikana kuvaa kokonaisen blokkiin tästä, niin kuin, että me ei edes tehdä mitään. No niin, me ollaan nyt mun kämpillä ja vihdoin valmiina suorittaa meidän tämän päivän blokki. Ja täältähän saapuu. Hatsi svengaa! Habjabjaa! En mä tiedä mitä sinne sanotaan. Meidän blokki on tänään aihe kuppaaminen. Mä varoitan tässä vaiheessa, tämän päivän vlogi voi olla aika ällöttävä, että jos katsotte tätä, niin varautukaa. Tää ei oo kauhean nättiä hommaa, mut me näytetään tää silti. Nyt mulle jää jälki siihen poskeen. Tää on meidän uusi vlogisegmentti. Mikä tää? Sarja. Eiks tää voi olla sarja? Joo. Mä tiedän. Okei. Okay. Tää on meidän vlogi, tai mun vlogi. Meidän vlogi. Tää on meidän vlogi uusi sarja, elikkä urheilijat tekemässä outoja palautumiskeinoja, mistä ne ei oikeesti tiedä mitään. Siis eihän tää oo niinku outo palautumiskeino. Eihän tää oo oikeesti edes outo palautumiskeino, kun kyllä. Siis Jenkeissä tätä tehdään tosi paljon. Jenkeissä tosi suosittua puuhaa, mutta Suomesta en ole kyllä ihan hirveästi nähnyt, että tää tehdään. Siis Jenkeissä, kun porukalla on näitä jälkiä selässä, niin kaikki tulee silleen, aa, ootteko te uimareita? Koska en muista, missä olympialaisissa oli, kun Phelpsillä oli noin jälkeet. Niin oli, siitä niin oli kuvia tosi paljon. Se tuli tosi semmonen niinku iso juttu, että uimarit tekee tätä. Joo, siitä oli varmaan jossain Tyli Iltasanomissa, että mikä on näette OT:n jälkeen niin, syy. Mut ei sitä varmaan sen kauhemmin ole avattu Suomessakaan sitä juttu. En mut varmaan, no pitäisikö googlaa, mikä siinä on oikeesti niinku. No kai se pistää sitä verenkiertoa niin. Niinku vaan. Siis se on vähän niinku hierontaa, mut eri suuntaan. Niin.
niin sit se vähän niinku vetää kaikki kuona-aineet sieltä pois ja antaa tilaa lihakselle palautua. En ole lääkäri, mutta... niin. Joo, siis me ei oteta niinku silleen, me ei yritetä kertoa tai niinku mitään vastuuta näistä, että selvittäkää itse. Tää on vähän niinku Antti Holman podcastissa, että saa kokeilla vaan omalla vastuulla. Joo, tutkikaa itse, me vaan näytetään täällä kaikkea hauskaa. Ei, mut mulla ei tuntuu, että tää auttaa, että kyllä mä suosittelen, mutta en kehota. Joo, siis monet näistä tällaista palautumiskeinoista vaan, tai niinku on niillä varmaan sellainen tieteellinen pohja, mut sitten myös perustuu siihen, että sulla oikeesti tulee sellainen fiilis, että okei, tää auttaa, mä palaudun, niin vaikka siellä olisi pelkkä se placebo-efekti, niin sekin riittää joskus. Se on totta. Voitte itse googlaa ja tehdä tutkimusta ja tehdä omat johtopäätökset. Kyllä. Ajatelkaa näin. Kriittisesti. Näin se on. Mutta me ruvetaan nyt tekemään tätä. Fanni löyti mun kirjan täältä. Teemu on lukenut tätä kirjaa ja sit se teki tällaisen vlogikuvaushämäyksen, että se sai mun viettää aikaa sen kanssa. Oikein. Okay. Miten sulkeen? Saan ystäviä? Ja sit tossa on jotain menestystä ja vaikutusvaltaa, mutta... Mä uskon, että tosta ystävien saannista on Teemulle eniten hyötyä. Oh, yritän kaikkeni. Toi on oikeesti tosi hyvä kirja, kannattaa lukea. Pitäisikö googlettaa ihan pikkusen, mitä toi... Me pistetään tohon väliin. Tähän? Pistetään tähän väliin Googlesta löytynyt, että mitä toi kuppaus tarkoittaa. Ja sit kun mäkin googletin tossa, niin tuli mieleen, että tätä on myös sellaista, missä niinku tulee ihan sikana verta. Se oli siinä uudessa MacVenturessa kanssa. Joo. Mutta tää ei ole joo! Tää ei ole sellainen, missä tulee verta. Tää on niinku sellainen siitä vähän iisimpi. Kuivakuppaus. Oh. Mut tämähän on nykyään supervahna juttu, että joskus hän teki sitä iilimadoilla vissiin. Joo. Siitä mä ainakin kanssa kuullut. Joo. Tämähän on ihan suomalaista kansanperinnettä. Ja sit vissiin tätä on tehty kans silleen, että on joku sellainen lasi, vähän niinku semmonen... Mikä on semmonen astia, joka on toisesta päästä leveä ja toisesta kapea? Vaas. Ei kun siis semmonen, mistä sä voit esim. Kaataa johonkin tulloa asioita. Alias-peli menossa. Tiedätkö? Aina on se hyvä aliaksessa. Joku... Siis semmonen, tiiäks, että jos sulla on vaikka, sä haluat laittaa jotain mehua, mitä sä oot tehnyt, niin pulloa. Ja sit sulla on, kun se pullo on sulla, on semmonen tän kokonen. Ja sit sä et varmaan... Siis semmoinen... Mikä Tötterö, mikä on niinku kapea tästä. Niin, niin se laitetaan, tai sen tyyppinen. Tötterö. Niin pistetään niinku väärinpäin tohon, ja sitä imetään silleen. Et se... En mä meinannut sitä silleen. Tästä tulee hyvä jakso. Mutta tosiaan, niin silleen sitä on tehty myös, et ei oo ollut tämmösiä niinku... Missä sun ei tarvi niinku ite tehdä sitä imutyötä. Me ruvetaan nyt kuppaamaan, ja me kupataan mun etureisi. Ja eka siihen pistetään rasvaa. Kuvaaminen samaan aikaan. Oletko sä kuvaa samalla kuin se? Ei, mä pystyn tähän, mä okay. Muuta kai. Okei, hyvä, joo. Kun on sensuellisille. Elikkä Fannilla on tollanen, täällä on erikokoisia näitä kuppauskuppeja. Ja Fannilla on tollanen, toi on pumppu, millä se sitten pumppaa sitä ilmaa. Meneeköhän täällä niinku tähän? Sano sitten, kun se on silleen sopivan tiukalla. Okei. Okay. Ehkä tuo. Joo, tuo hyvä. Pidoksi. Joo. Hetkinen, missä sun lihas on? Ei mulla oo. Oi, Ritto, oi vitsi kun tuntuu. Haluutaan ottaa löysemmälle. Ja vähän se, oi saakeli kun tuntuu. Hyi, kattokaa tota. Sä voit hetken olla vaan. Ja sitten pistä jalka vaikka tosta reunasta yli ja sit silleen suoristat ja koopistat sitä. Okei. Okay. Niistä pistät sen lihaksen töihin ja sit se ei tarvitse pitää niin pitkään noita. Ei tunnu silleen ihan hirveen mukavalle, että kun... Se niinku koko ajan kiristää tosta jalkaa. Ja kuten näette, on muuten punaista. Huhhuh. Mut ei tosiaan tunnu niinku mitenkään super miellyttävälle, mutta... Mut musta tää sattuu vähemmän kuin hieronta, jos on jumissa. Joo, kyllä. Siis niinku... tää on niinku ihan joo. Mukava menetelmä. Pystyy olemaan tässä näin ja ei mitään. Nyt hyi, kattokaa nyt. Hyi. Ja toi valkoinen tossa on noin, niin se on sitä rasvaa sitten. Että se ei tuu mun kehosta. Mä oon sanonut, että tästä tulee ällättävä. Hyi. Okei, nyt ala liikuttaa sun jalka. Okei, haluatko sä kuvata, kun mä teen sen? Mä voin kuvaa jo. Tää vai 10. Oh, vitsi, tää on vaikea liikuttaa. Oh. Mä tänne. Kyllä mä tuntuu. Tää ei tunnu hyvältä. Ai. Tällästä on millään... Ei oo helppoa olla urheilija. Ei tekis millään mielellä liikuttaa. Se niinku kiristää aina enemmän. Ehkä se oli 10. Oi. Vähän niinku sellainen kramppaava olo. Tää on vähän niinku samantyyppinen. No ehkä vähän.
silleen. Totta. Ei ihan niin pakottava, mutta ei pysty niinku liikuttaa mitään samalla kuin krampauksessa. Otat sä tän, sit mä voin liikuttaa noit hetken. Joo. Otetaan vaikka oi. Tän pois. Sitten niitä voi pyörittää tulee vähän. Kattokaa mitkä jäljet. Näistä jää ihan... Tää lähtee, tää on musta niinku inhottavin kohta kyllä. Jep. Onks liian tiukalla? Ei, se on hyvä, se on hyvä. Ai jää. Olis on uuden. Mä ajattelin, et sä oot vähän... Annetaan armo. Teemu ei oo tottunut tällasiin. Jep. Fanni yrittää nyt saada sinne niinku... Taas se ilma. Ja noin, nyt näyttää hyvältä. Sit sitä liikutetaan. Ai että tää on tiukalla. Jep. Ui. Anteeks. Sit se kohottunut kohta liikkuu sillä mukaan. Tää ei kyllä tunnuisi niin pahalta. Oikeesti? Joo. No kokeillaan uudestaan. Ui. Okei, tää on kyllä ehkä aika tiukka. Ei, ui, kun tuntuu jännältä. Mä koitan liikkuu tästä itse. Jep, se liikkuu. Tää on jotenkin... sairasta liikuttaa tätä itse. Joo, mutta siellä se liikkuu. Koitan vielä tosi. Ei kansi toiseen suuntaan. Eikö? Toi Hakonen sanoi, että sit menee lymfaattinen järjestelmä menee jumiin, jos liikuttaa niinku okay. Sydämestä poispäin. No pistä yksi vielä, niin mä koitan itse. Sitten tähän jää tämmönen vähän pidempi punainen jälki. Sitten mennään. Pitäis saada sun ilme tähän samalla. Jep. Mä voin kuvaa. No tää on niin paha. Tällaset. Aika sensuelli poseeraus Teemulta tähän. Tää on tällaset jäljet jää. Tossa on aika paljon tällaista. Silläkin on joku... NS merkitys, että mitä kuona-aineet sussa on, että millainen, jos tuohon tulee just joku kuvio tai se on tosi tumma tai en mä tiedä, mutta mä en oo perehtynyt niihin. Okei. Okay. Jos siihen tulee joku kuva, niin sitä pystyy ennustamaan tulevaisuuden. Seuraavaksi tehdään Fannille. No niin, potilas on nyt siellä. Potilas vaihtuu. Varmaan rasvaa aika. Ah, joo. Tää on kyllä sensuaali. Tästä tulee sensuaali jakso. Mä en tiedä, voiko tätä julkaista oikeesti. Rasvaamishetkeä. Täällä vlogissa näytetään kaikki. Totta. Ehkä niinku toi ja toi. Okei. Okay. No niin, sitten pumppu kiinni. Sit pumpata. Onko hyvä? Vähemmästä hyvä. Yksi pieni, se on ihan sikkaa korkealla. No, mä oon tehnyt tätä paljon. Okei. Okay. Mä oon tottunut. Se myös tossa selässä ei tunnu ehkä yhtä pahalta kuin reidessä. Okei, okay. Sit pumpataan taas. Onko hyvä? Mä vielä ihan vähän. Noin. Noin, sit pumpataan. Vitsi, mä oon hyvä tässä. Ja nöyrät. Noni! Nice. Ja homma toimi. No. Vielä. Vielä vähän? Joo. Noin. On. Oi, oi. Hyvä Teemu. Siellä ne on. Nyt mä oon kunnon dinosaurus, kun mulla on tämmöset kyhmät selässä. Hyi vitsi. Ei jaksa pistää lintuääniä koko ajan, niin pitää varoa kiroilua. Lintuäänet on mun lemppari ja se tässä vlogissa. Se on kyllä parasta. Siinä ne on. Tää on kuppausta. Kyllä. Aika muista. Sitä antaa hetken vaikuttaa. Jep. Nyt on kunnon lihasvuoltopäivä, kun kävi aamulla hierojalla ja nyt vielä tää niihin kohtiin, mitä ei ehtinyt hieroon. Ja mulla on just toisinpäin, että mä teen tänään tätä, sitten mä menen huomenna hierolta. Toimii. Okei, okay, sit pahin osa, kun pitää nostaa tuolta ylös. Oo. Oh. Dinosaurus on lähtenyt liikkeelle. Tää on vähän niinku kissalehmä. No periaatteessa. Yläselällä. Tulee mun inhokkiliike näin. Oi. Tossa tulee ihan sikaa sellainen kiristävä tunne, että ei todellakaan niinku liiku helposti tuo. Joutuu tekee ihan hommiakin. Hyvin menee. Hyvä Fanni. No niin, Fanni teki jumpat. Sitten otetaan näitä pois ja liikutellaan niitä. Oi, se lähti nopeasti.
kyllä nyt tulee laatukontenttia. Sieltä. Oh yeah. Nice. Kylläpäs niinku... Näytävän, oi vitsi. On muuten vähän punaista. Tää on ihan tuska ikinen sisältä. Se, joo, siis tässä imetään tuskaa pois kehosta. Totta, se lähtee tällaisena hikenä, joka sitten tulee tänne kupin sisäreunalle. Tää on science by funny. Tää on täyttä faktaa. Ja sit sieltä nousee sellainen pilvi ja sellainen pääkalta sinne pilvessä. Silleen... Vähän niinku Harry Potterissa niillä pahiksilla, kun ne tekee taivaalle sen, niin tässä se tulee tuonne sisään. Sä voit tehdä tämän vlogiin myös niinku funnin science facts. Mä kerroin jo vähän lohikäärmeiden ja flamingojen evoluutiosta. Se oli iso, se oli hyvä opetus. Se oli joo, eli merilokit ja flamingot on kaikki kehittynyt vaaleanpunaisista lohikäärmeistä. Kyllä, fakta. Tällainen kertauksena. Se on hyvä, että me sanottiin siihen alkuun, että tutkikaa omalla vastuulle. Se tuska siirtyy niihin kuppeihin ja niin tää on ihan tätä faktaa. Ei kannata uskoa mitään, mitä me sanotaan. No ei kyllä, vähän huumoria täytyy olla. Joo, me ollaan vaan urheilijoita, ei me olla opettamassa teitä. Paitsi sitten kun mä valmistun, niin mä opetan teidän lapsille just tätä evoluutiota. Kyllä. Ja se on oikeasti mennyt. Mut joo, siinä oli kuppaus, sille näytettiin mitä se on ja kerrottiin vähän mitä se on, mutta ei mitenkään kauhean. Noita settejä saa aika halvalla tilattua. Joo, eikö mä en tiedä, miksi mä mainostan kaikkea tässä, kun en mä hyödy siitä mitään. Tää ei ole kaupallisessa yhteistyössä kenenkään kanssa, niin. Mutta... Jos haluatte sponssaa, niin me todennäköisesti otetaan se vastaan. Iskekää meidän DM:iin vaan ihan rohkeasti. Meidän DM:iin. mikä tää meidän blogin, joku segmentin nimi oli? No en mä tiedä, joku tämmönen oudot lihashuoltohommelit. Oudot lihashuoltohommelit, se... Sanoin, mä en osaa puhua enää, liian pitkä päivä. Oudot lihashommelit. Ei tarvitse mitään. Jos haluaa sponssaa palautumislähkeet, niin... Kyllä. Mut joo, ei siinä. Ensi viikolla. Meillä on vielä näitä tulossa, että ensi viikolla ehkä jotain muuta. Kyllä. Sitten se loppuu se. Tää Mia taas. Joo. Kattokaa seuraava video myös. Kattokaa seuraava video. Ja tilatkaa. Joo, tuolla. Kat. No niin, me ruvetaan nyt hommi. Tai niinku. Tässä tulee vaikea editor.